asui kerran Afrikassa Sikadua joella. Pikkupoika huuakotti, musta kuin pesty Noella. Ei ollut puettu Kallen tavoin, kulki melkein paljain navoin. Siten kulki huuakotti, hän oli oikea hottentotti. Naapurina kuningas asui bambumajassansa, sekä kuninkaan rouva ja tytär ynnä koko kansa. Kuninkaan varpassa oli känsä sekä rengas nenässänsä. Hän oli paksu kuin kaskelotti, mutta oli hauska hottentotti. Metsän peitossa kylä oli aivan joen rannassa. Usein nähtiin norsulauma ja jellonen jälkiä sannassa. Metsään ei siis mennyt kukaan, ellei ottanut keihästä mukaan. Aina se myöskin